kaatuvilympärää pääsit sprintissä välieriin, mutta siihen hiidot tänään jäi kertaapaan hyvin syynyttä päivää. No, aamu oli aivan järkyttävää itsellä, että ei tullut niinku ollenkaan tehty semmoista omaa tekemistä ja sukseen ei saatu pelittämään ja karsinta ei mennyt kovin hyvin ja sitten sen jälkeen vaihoin jopa suksea ja oli itse asiassa aika iso stressi siitä, että pelaako se suksi nyt vai eikö se sitten pelaa, kun oli ollut karsinnassa aika vääntämistä se suksen kanssa, mutta sitten kävin vähän ravistelussa ja Jukka sinä sitten sanoi, että no nyt pistetään päivä kääntymään ja vähän ravisteli ja sitten kun pääsi eriä hiihtämään, niin sitten se lähti paremmin kulkemaan ja alkuerä nyt oli minun mielestä mun paras hiihto tänään, että välierässä jäi vähän pussi ja sitten vielä kun ratkaisun paikalla joku hiihti sukseen päältä vähän sen, niin ei sitä sitten päässyt enää ratkaisun paikoille ollenkaan. Mitä arvelet, mistä johtuu, että aamu oli vähän haastava? No, jännitin ihan hirveästi ja sit minulla on semmoinen yksi luottopari, joka on aina toiminut Suomessa ja lähdin sitten sitä suoraan täälläkin yrittämään, mutta ei saatu sitä sitten pitämään ja sit sitä kautta tuli vielä enempi ressiä. Että varmaankin enimmäkseen sitä jännittämisestä oli ne ongelmat. Ennakkohaastattelussa sanoit, että edellisvuoden sijoitusta parantamaan ja nyt se tavoite ainakin täyttyy, mutta kuinka tyytyväinen sinä olet tähän sijoitukseen? No, kyllähän sitä jää aina sprintissä vähän jossittelemisen varaa, mutta kyllä mä siellä välieräpaikkaan on edelleenkin tyytyväinen, mutta olisihan minä mielelläni vielä finaalissakin hiihellyt. Minkälaisia ajatuksia tämän jälkeen seuraaville matkoille? No, mä lähden varmaankin tähtäämään siihen skiathloniin yhdistelmähiihtoon, että en nyt ihan varmaan vieläkään, mutta täytyy Janne ja oman valmentajan kanssa vähän jutella siitä, että hiihänkö sitä viidenkin saa pertsaa vai en. Sulla on omia... Ei kun vapaata, anteeksi, vapaata. Joo. Omia tukijoukkoja täällä Liberetsissä myös mukana, minkälainen merkitys heillä on? Juu, äiti tuli oikein. Suomi-hattu oli pakko ostaa jo viime talvena ja nyt pääsitte kerrankin käyttämään sitä tänne. No onhan se silleen kiva, kun on vähän sitä omaankin porukkaa täällä mukana. Mutta toisaalta on leireillyt tosi paljon nyt nuorten MM-ryhmän kanssa ja kyllä heistäkin muistu aika tärkeä tukijoukko tähän. Et ei se nyt ole välttämätön juttu, että vanhemmat on täällä, mutta toki ne tuo siihen aina sen kivan lisähöysten, kun heillä on aikaa käydä siellä ladun varressa huutamassa, kun ei kisakumppanit nyt oikein siellä voi kannustaa.